Oikein paljon tervetuloa takaisin Feed the Beastiin. Niin me terapattiin toi lehmä tonne viime jaksossa. Ja alettiin tota vääntään. Mä sain teiltä myös ohjeita. Hetki pieni, mä säädän tämän mikin kanssa. Koitan saada vähän paremmin sen tähän, no niin. Sain teiltä myös ohjeita, että mitä mitä kaikkea kannattaa tehdä. Elikkä tonne Machine Casingin sisälle tulee, tuohon tulee siis oleen 4 korkea. Elikkä tohon asti, tohon. Ja tähän keskelle tulee 2 tyhjä aukko, mihin tulee laavaa. Elikkäs. Niin, mun piti tehdä noita. Missään ei ole mitään. Mene sinä kiinni. Piti noita. Nyt iski ihan täys aivopiero. No, mitä nää on? Elektronisirkuitteja tehdä. 3. Joo. Ja tosiaan, sori, ei tullu vähän aikaan pelivideoa. Mä oon tosi paljon striimannut nyttä. Ja niin, no yksinkertaisesti ei vaan ole ollut aikaa tehdä videoa, tai olishan mulla tossa ollut, mutta ei jos siinä mielessä ollut oikein aikaa, kun toi striimaaminen on vienyt kaiken mun ajan. Mitäs mä nyt tarvittais? Redstone, lisää Refined Ironia. Hetkinen. 2, 4, joo. Koska machine blokkeja on 4. Niin hetkinen. 2 menee yhden kanssa. Noin. Joo. Pistetään ne siitä tulille. Ai sieltä polttoaine loppu. Ei se mitään. Sitten tehdään noita vielä muutama. 10. Redstone. Aha, ei riitäkään. No, ei se mitään, ei se mitään. Me saadaan tosta yksi lisää. Tiemmin hein. Oho. Anteeksi. Nyt ei oikein onnistu, mä oon vähän aamutokkurassa vielä. Kyllä se tästä. Pikkuhiljaa. Okei, se alkaa pikkuhiljaa muotoutua, vai mitä? Jep, hyvä. Sitten tästä on tullut paljon sanomista, että päästä se lehmä vapaaksi. En. Lehmä saa olla nyt panttivankina. Se on ollut siellä. Oliko jopa ekasta jaksosta lähtien. Se saa pysyä siellä. Tosta me saadaan 2 lisää. Noin. Sieltä jäi yksi puuttuu. Joka tarkoittaa, että me saadaan 1 tollanen lisää. Noin. Aikamoista tää on kyllä. Niin ja sitten joku kysyi multa myös sitä, että minkä takia mä en liity Tubercraftiin. Niin vastaan nyt oikein videon välityksellä, että kun sinne ei ihan noin vaan niin kuin kävellä ovesta sisään ja sanota, että moro, mä tulin pelaa. Sinne pääsee kutsusta pelaan ja minä en ole kutsua saanut, enkä ajatellut alkaa sitä kinuamaa keltään, niin
Hetkinen, mitäs se ne? Mun pitää sitä loavaakin lähteä mettästä. Sitä on tuolla jossain. Olisiko mulla ämpäriä? Tuolla. Miner's backpackissa on jotain. Mä nyt en muista ihan tarkalleen, että oliko se yksi vai kaksi syvä, mitä siitä piti laittaa siitä. Täällä on laava. Ei ole laava täällä. Jännää. Mihinkä olen kaikki laavat jättänyt? Aha, moro. Sulla on ongelma. Hetkinen, tuolla on laava. Ei, kun tää oli vesi. Vesieste. No täällä on ainakin tota... Hetkinen, eikö se on tällä puolella? Se on tällä korkeudella. Ai niin joo. Ihmettelin, että minkä takia toi on tuon näköistä toi redstone. Mut siis, kun mähän oon nyt pelannut tässä on laava, koska tossa on sulfuuria. Ja sulfuuria esiintyy laavan lähettyvillä. Jep. Niin mä oon nyt pelannut tota vanillaa tosi paljon. Vanilla Minecraftia, niin tota... Teksture... Tää normitekstuuri näyttää tosi hämärältä. Noin. Siitä laavat kyytii. Ja tota... Itse asiassa otetaan toi. Koska jengi on sanonut, että nyt tee se saatanan... lattia valmiiksi. Tosta tulee muuten laavat niskoa. Ei tuu. Tosta tulee. Jep. I'm out of here. Siinä oli ironia vieressä, mutta antaa niitten olla siellä. Tuo oli tungsteeniä. Niin, ootta sanonut, että tää lattia pitäisi tehdä valmiiksi. Ainoa vain, että goddammit, mun pitäisi ottaa valkosta, eikä mustaa. Heitetään nyt laavat tonne. Itse asiassa ei heitetä vielä, koska se tulee yli sieltä. Niin mennään tekee... Nämä valmiiksi. Tosta me saadaan kaksi. Ei me tarvita muuten kuin yksi. No vaan, riittääks meillä noin mäsiin... Tai tuleeks niitä tarpeeksi? Neljä. Ei. Fuck that shit. Joo, mun pitää yksi vielä tehdä. Johon tarvitsen lisää kumia. Johon tarvitsen... Mun pitää siis hakata enemmän kumipuuta. Jop. Ei vittu. Hetkinen. 1, 2, 3, 4. Ei riitä nääkään vielä. Okei, mut se on nyt niin kun suhtkot lähellä valmista. Käydään nukkumassa ja lähdetään hakemaan kumia sitten. Ja sit mun pitää tehdä vielä lisää noita refined ironplateja. Hetkinen. Eiks mulla muka kaksi puuta täällä kasvamassa? Tossa. On niitä täällä kasvamassa, joo. Vara. Se oli muuten hedari. Siis tuli minuun. Noin, ja... Se asiassa siellä oli kolmaskin puu. Ei muuten ollut, oli tuolla. Vähän on jäänyt kyllä nyt toi mehiläistarha-projekti, mutta... Periaatteessa ihan sama, se ei ole niin kiireellinen, koska... Pääsääntöisesti haetaan siitä projektista vaan tota... No. Iski taas täydellinen aivopyörä. En mä niitä generaattoria halua heittää.
hoemme siitä pelkästään niinku tortsivälineitä. Ja se ei ole nyt, tortsit ei ole kauhean tärkeitä. Toi vei vaan tossa. Mikäs toi? Toi antaa rolling machine. Aha, joo, joo. Saa kaksi tehtyä. Haista nyt. Mene nyt helvettiin siitä. Ainoa vaan, että noin pääsee muuten vapaaksi tosta. Tai toi. Jos se vaan niinku kävelee ovesta pihalle, niin pääsee vapaaksi, mutta... Niinku näin. Ei se lähtenytkään. Hyvä. Ei sillä ole nyt väliä, vaikka se tosta karkais, koska meillä on toi... Oho, meinasin just tappaa itteni. Tein siitä liian korkean. Näin. Nyt siinä ei voi kuolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tarvitaan, joka tarkoittaa, että meidän pitää kaksi niitä vielä tehdä, joka on aivan perseestä. Mutta ei se mitään. Sä vähän ylikuumenet siinä. Aivan sä et voi ylikuumentua, mikä on hyvä juttu. Iron dustia. Laitetaan dustit tulille. Pitää tehdä lisää noita. 12 riittää. Me saadaan niistä tehtyä 2. Itse asiassa ei riitä. Meidän pitää tehdä 4 niitä. Noin. Pakastimeni pitää samanlaista ääntä kuin mopo. Häiritsevää. Todella häiritsevää, goddammit. Täällä on saplingit lennelly. Ihme, tosta ei tullu saplingia. Me pitää muutenkin hakata lisää tota... tännehän on just sopivasti kasvanut nää. Hyvä. Tarvii alkaa bone mealia hakea. Tuo menee lehmä. Mun pitää jossain vaiheessa tehdä, mä oon vissiin puhunut siitä muutenkin, mutta erikseen niinku tota, tää kumipuumetsikkö tähän johonkin lähelle. Itse asiassa mä muuten puhuinkin siitä, että sinne tulee myös tota akasia puuta. Mut se ei oo ihan nyt myös sekään, ei ole ihan tämän sekunnin juttu. Katsos, terve. Terve puu. Se ei oo ihan tämän sekunnin juttu. Kuten varmaan hyvin tiedätte. Siellä on vähän nikkelidustia tullu. Nikkeliä me ei kyllä vielä tarvita. Itse asiassa mä käyn nyt heittämään ton kiinni. Ton industriaalin Blast Furnacen. Lyödään se tohon noin. Incomplete machine casing, joo, joo. Sitten tota, pitäis johdotukset vetää. Mun pitäis tehdä glass fiber kaapelia. Tuolla. Well shit, onkohan mulla tarpeeksi timanttia? Oho! No joo. Sitten mä tarvisin tota niinku hiekkaa. Niinpä tun tietenkin. Tota... Keräilen noin saplingit tästä nopeasti. Istuttelen muutaman puun lisää. Toi on muuten ihan turha laittaa noin lähelle, mutta ei se mitään. Istuttelen puut ja sitten me lähdetäänkin etsiin hiekkaa. Me tarvitaan sitä aika paljon. Noin, se oli nopeasti löydetty. Mutta sitä pitää kuitenkin lisää vielä hankkia.
Aivan helvetisti. Mutta... Oh god. Tuo oli virhe. Noin. Kyllä sitä tästäkin tulee ihan hyvin. Ja tota... Jos nyt stäkillisen saa, stäkillisellä saa aika paljon tota, kaapelia, mutta sit meidän pitää tehdä tota, toi patboxi. Tässähän ei tota, kun tekee glass fiber kaapelia, niin siinähän ei hävikkiä. Hävikkiä ei tuu niin paljon kuin tossa ihan peruspiuhassa. Mut sitä hävikkiä tulee silti. Mikä ei ole todellakaan hyvä. 2. Mun piti niitä 2 tehdä eikä yhtä. Noin. Ja noin. Sitten laitetaan ne tohon. Ja hyvä Jouko. Tarvin plate bendingiä. Minun pitää taittaa... Voi jumalauta. Odotellaan nyt, että toi on valmis. Mä tervitsen niitä... Noita. Miten ne on? Aa, värillistä lasia, joo. Ai, tässä saa suurennuslasi. Hyvä tietää. Mikä sitä tarvii? Voiko joku kertoa? Mihin tarvitsen suurennuslasia? Olisi kauhean kiva tietää. Noin. Sitten heitetään noin Irnit sinne. Mitäs sä siinä spinnailet? Tosta me saadaan jo itse asiassa eka satsi tehtyä. Näin. Kyllä, ensimmäiset 4 piuhaa. Lyödään se suoraan tästä alta. Joo. Ja tota... Meidän pitää mennä vaan yhtä syvemmälle. Koska mä haluan peittää sen. Hetkinen. Siellä se voi vetää suoraan. Tästäkin. Sitten mun pitää vaan laskea toi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blokkia. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Se pitäisi olla suoraan yläpuolella. Ainakin mun laskujen mukaan se on tossa. Kyllä! Hienosti laskettu, Hermanni. Elikkä se lyödään siitä sitten tänne. Sitten kun aika sen sallii, niin se tulee tonne asti. Goddammit, mä en pääs pois täältä. Noin. Nyt meillä on tossa tota. Lyödään se plate bending kiin. Tuus pois. Tuolla on lisää lasia. 2 piisaa. Noin. Itse asiassa mä katson ne Patboxin ohjeet. Patbox. RE-batteri ja puuta. Mitenkäs teen RE-batterin? RE-batteri. Tää oli suht helppo vissi. Joo, tinaa. Joo. Mulla pitäis tinaa olla melko paljon. Ei muuten oo. Tossa, ei toi on ironia, mitä helvettiä. Mitä tuo sitten? Ja täälläkö, tää?
No tossahan sitä on... Mä laitan stackillinen. Lehmä. Generaattoriin. Aha. Meillä on virta lopussa. Se on jaksanut kaksi tehdä. Tarvitsemme lisää virtaa. Ja tosiaan, oho, ei käytetä preppuasia kuitenkaan virtana. Tosiaan ne, jotka miettii nyt, että mikä takia mulla ei ole jotain tietynlaista voimalaa tässä. Se on vaan sen takia, koska me tehdään sitä parhaillaan. Tai me niin kuin tarvitaan toi, että me saadaan se voimala tehtyä. Oho. Tosiaan tässähän oli hävikki jossain 20 blokin tietämillä. No. Elikkä... Hetkinen. Jos me laitetaan tähän kulmaan batboxi. Joo. Mitä mä sain siitä? Tirttiä vissi. Me laitetaan tohon kulmaan se batboxi. Johon me saadaan sen joskus tehtyä. Siinä on muuten just tarpeeksi, että me saadaan lisää machine casingia. Joo, kyllä, oli tuolla machine blokki. Noin. Noin. Sitten siihen tulee ne kaksi vielä ja sen jälkeen se on valmis ja sitten me enää tarvitaan se virta tohon ja me tarvitaan aivan törkeästi koalia lisää. Hei! Suksitko vaikka nyt helvettiin siitä? No sinä juuri. Juu, kauhean pahasti olet siinä tiellä. Lisää losia. Tätäkin tarvitaan tota... Joo, ei mulla riitä kohtaan, kun mulla ei tota... Redstone tarpeeksi. Tulevaisuudessa tarvitaan glass fiber kaapelia tosi paljon. Esimerkiksi kun mä otan tuolta... Tuolta... Vesivoimalasta virtaa, niin se tarvitsee tätä ja... Niin. Okei, täällä on tarpeeksi nyt, että me saadaan ne... ton... Ei! Ei tehdä nyt kumipalloja. Otetaan sieltä vesivoimalasta siis virtaa tänne päin, niin se tarvii... Noin, se tulee siihen ja 1, 2, 3. Hetken, sieltä menee tasan 4 muuten, joo. Hyvä. Siellä menee hämähäkki jossa. Tosi ahdistava kuulosta. Näin. Käydään lyömään nämä piuhat valmiiksi tuohon. Ainakin siis mun tietääkseni siihen riittää se batboxi. Oi saatana, miten sä tänne tulet? Noni, ja toinen vielä. Jumalauta. Mitä toi katto tehdä tänne? Siellä on just 6 sopivasti, hyvä, hyvä. Mulla on 9 refined ironia, mutta se muuten riittää just. Ja vielä yksi ylimääräinenkin. Ainoa vaan, että perkele. Tähän puuttuu 2 noita... Joo. Lyödään tonne vielä 1, kun me tarvitaan ne elektroniksirkuitit. Niin, sitä. No, mikä mä ne heitin? Tuolta tinaa. Niitä tarvittiin 3.
Viritä kolmeen ihan. Kahteen riittää. Noin, mulla taas inventori täynnä kuraa. Tänne kaikki turhat. Ei ollut lasia missään muuten, joo. Cobblestone, 25 minuuttia kuvattu, huhhuh. Näin saadaan se viimeinen tehtyä. Noin, sitten me tarvitaan puuta. Puuta. Näin. Hetkinen, mites se oli? Veikkaan, että joku siellä facepalmaa, koska siihen ei tarvi kuitenkaan batboxia, vaan se tarvii jonkun muun siihen. Näin. Hei! Suksiko vaikka helvettiin? Wow! Joku koettaa tulla ovesta läpi. Kumpi ovi? Siellä. Arvon herrasväki. Okei. Ahaa. Vika on täällä, koska meillä ei ole virtaa siihen. Voisin itse asiassa laittaa noi. Pitää tehdä lisää tota copper-kaapelia. Noin. Mitäköhän mä olin puhumassa? Aina välillä tulee tällaisia lieviä brain fartteja, ei muista, että mitä on puhunut. Niin, tarvii sitä copperia, ei kuolia hakea. Mitä helvettiä sinäkin täällä nyt teet? Näin. Se on ready osittain. Itse asiassa me voidaan nyt peittää nämä piilot. Pistää dirttiä pielle. Niin, mun piti laittaa ovikin. Fuck me. Lauta, jos se olisi räjähtänyt. Niin, mun piti laittaa tota tuleen kuolia tosta itselleni, että me saadaan toi. Sitten tota toimintaan. Mä jätän ton batboxin vielä auki. Tuus nyt vaikka tätä kautta pois sieltä. Et sä nyt pääse siitä, hei. Noi. On päätet niinku maastoutua. Anyways. Niistä kuolia. Aivan. Wow. Päivä tuli. Tota meidän piti. Hetkinen. Joo. Sitä meidän piti käyttää siellä uunissa. Tuolla ei mitään. Tuo voi itse asiassa ottaa pois. Jotenka moment of truth. Sammutetaan sinut ja yes, se kerää virtaa. Kyllä, se meni oikein sitten. Odotellaan. Lähteekö se edes liikkeelle? Nothing happens. Pitääkö se olla ylempänä? Itse asiassa varmaan pitää, koska mitään ei tapahdu. Ja eikö hetkinen, tossa on se kuva. Elikkä tänä, että nää keskitaso pitää olla, joo. Eli se pitää olla keskellä sivussa. Miksi tää näyttää, että olisi kolme korkeaa? Mun pitää avata fit.wiki tässä vaiheessa. Industrial.
Blast Furnace. Tosta. 1, 2, 3, 4. Joo. Ahaa, siinä pitää olla toi... Toi. Mikä toi blokki? MFE. MFE pitää olla siis vieressä kanssa. Mitäs siihen MFE:hen nyt tarvii? Energikrystalleja. Aa, se oli noin helppo tehdä. Sitten siihen tarvii kultakaapeli ja mäsiin blokin. Ja kultakaapeli näin mä suht vittumainen tehdä. Mut ei se mitään. Katsotaas paljon ollaan kuvailtu. 1,5 tuntia. Itse asiassa tehdään se MFE ensi jaksossa valmiiksi, koska siihen menee jonkun aikaa nyt kuitenkin tehdä. Ymmärrätte varmaan. Ja tää on niin saatanan pitkä jakso jo muutenkin. Palataan MFEn parissa sit tossa ensi jaksossa. Joo. Sitten sen tekemiseen menee jonkun aikaa ja se tulee muuten toho. Se tulee tähän väliin se MFE. Joo. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikka Thunder ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!